Moi! Tervetuloa mun videoon. Ja tässä videossa mä näytän mun asuja. Nää on vähän niin kuin mitä sattuu päiviltä, mutta ne on kyllä niin kuin kronologisessa järjestyksessä. Tässä on mun syksyisiä asuja, niin mennään vaan videoon. Hello! Tänään on toinen maanantai ja mä näytän mun maanantain asun. Olisi aina sama juttu, eli puhuttiin Ootapa. Mulla on tämmönen rajontinen neule. Tää on niinku se I Love Link-merkki. Kuvitellaan, että se on semmonen niinku halppis-merkki, jota saatiin Suomessa, mutta ei enää. Sitten mulla on tämmöiset siniset farkut. Ne on enemmän tämmöiset ohutta kangasta olevat housut, jotka näyttää vähän farkkuselta. Mut joo, tämmöiset. Ja sit mulla on taas hiukset kiinni, koska aina. Ja mulla on tämmöiset turkoosit korvikset. Mä ajattelin, että se tuo väriä. Ja sit mä aion laittaa mun mustan takin. Otapa mä tuun. Ja just. Joo, ja sit mulla on tää mun musta villakangastakki. Tääkin on H&M, mut se on niin kun, ostin tän Vinteristä, niin vanhempaa H&M. Sitten mulla on valkoinen huivi, joka on myös H&Mltä. Ihan uutena ostin. Mulla on tämmöiset leopardi korvallemittimet. Mä oon sillä tavalla ihan lapselta näiden kanssa. Mut musta tuntuu, että korvalämmittimet on yleensä, pallot on niinku sika jättimäisiä, niin ne on nyt kyllä vähän, tai en mä tiedä, mä ajattelin, että nää on niinku vähän hillitymmät korvalämmittimet. Ne on kyllä vähän vääntynyt. Ja sit mulla on sama kassi mikä aina. Mut joo, nyt mä lähtee. Nähdään joku toinen päivä. Hello, tänään on tiistain asu. Ja mulla on kyllä vähän kiire, joten mä yritän näyttää nopeasti. Mutta tänään on basic-asu, koska mulla oli niin kylmä aamulla. Ja mulla oli niin semmonen olo. Niin, mustat housut, musta teepaita. Sitten mulla on Hollisterin villataki. Sitten mulla on tää statement-koru. Sitten mulla on rannekoru. Mä en tiedä ärsyynnyks mä tähän, koska mä kirjoitan koneella ja sitten tää hankaa siihen. Mut joo, sitten mun hiukset on nutturalla, mitä ne on niinku melkeinpä aina. Ja joo. Niin, en mä muuta. Tästä asu. Hello, tänään on perjantai ja tässä mun tämän päivän asu. Katsotaan tää kuvakulma taas. No okei. Mulla on ekana tämmönen, näytänpä mun kalpeelta. Herranen aika. Mut joo, mulla on tämmönen liila, pitkäihainen. Tää on brändiltä Vive Maria. Ja sit siinä on tämmönen rosetti-homma. Mä tykkään tästä. Mä en tiedä näkyykö tässä tämmöstä mustaa koristeommelta. Ja mun mielestä on tosi kiva. Ja sitten mä näytän toisesta kuvakulmasta. Joo. No tässä pysty nyt näkyy. No tässä ei näy nyt kauhean hyvin. Mutta mulla on tämmöiset siniset farkut. Ja ne on tumman siniset. Ja sit ne on tiiäks niin kuin farkut. Mutta ne on semmoista aika ohutta kangasta. Näyttää vähän niinku puvun housu tyyppiseltä. Et niissä on nää niin kuin, mikä on, nää laskokset tässä ja sitten ne on tosi löysät. Sitten siinä on semmonen hakanen eikä nappi. Mut joo, tässä tämän päivän asu ja mun pitää nytkin oikeastaan lähteä. Mut joo, nähdään joku toinen päivä. Hello! Nyt on torstai ja tässä on mun tämän päivän asu.
Niin, tässä mun asu. Tässä on tosi pimeä valaistus, vaikka mulla on lampu päällä. Mut joo, mulla on siniset farkut, sitten mulla on musta teepaita ja sitten valkoinen villatakki. Ja no tarkemmin tää on Paul Frankin paita. Ja mä ajattelin, että on niin söpö, se on lumiukkona. Vaikka oikeastaan huomenna on Halloween, mutta periaatteessa on joulun aika. On kyllä tarpeeksi kylmä siihen. Joo. Tää villatakki on... mä ostin tän Vinteristä tän villatakin ja myöskin tän teepaidan, mutta tää on brändiltään Seppälä. Vanhaa Seppälää. Ja mulla on tämmöset rengaskorvikset. Nääkin on Kirpparilta. Niissä on tämmöset helmet tässä. Mä ajattelin, että noi helmet on tosi kivat. Pitää etsiä jotakin muita helmiä ja pujottaa rengaskorviksiin. Ja sit mulla on mun basic hiustyyli nutturalla. Sotkunutturalla. En nyt tänään vetänyt niin sotkunutturaksi kuin yleensä. Ja varmaan näytän mun huomisen asun teille, koska varmaan tuossa pukupussissa voi arvata, mulla on, tai meen vujuihin huomenna. Niin aion näyttää mun mekon ja asun ja kaikkea semmoista. Mut joo, nyt mun pitää mennä tekemään kouluhommia ja nähdään huomenna. Hello! Tänään on maanantai ja tästä on mun maanantain asu. Tää mulla on... Koska mulla on ollut nää housut tosi usein. Joo, mulla on nää farkut taas. Mulla on musatoppi. Mulla on tää villatakki. Ja mä unohtanut varmaan sanoa, mutta nää housut on H&M:stä. No tää toppikin on perustoppi H&M:stä. Ja sitten tää mun villatakki. Tää on Kirpparilta. Mikähän tää brändi on? Inspire. Oikeastaan on niin läppä toi merkki. Inspire. Ja mulla on hiukset Bonnarilla. Ja sit mulla on tää koru. Siis mun äiti antoi tän korun mulle. Se oli silleen niinku, että joo muuten, että niinku, haluuks tän, eiks tää, tai mä oon lukenut jostain, että tämmöset pitkät korut tulee takaisin muotiin. Mä silleen, joo, totta kai otan ilomielillä sen vastaan. Joo, siis suuri osa mun koruista, tai no ainakin puolet varmaan niistä on varastettu äidiltä. Tai otettu. Se antoi mulle suurimman osan niistä, mutta jotkut on kyllä ihan vaan otettu. Oikeastaan nämä korviksetkin on äidin vanhat. Nämä on Snö of Sweden, nämä korvikset. Muista korukin on Snö of Sweden. Tai, lukeekohan tässä jotain? Ei, tässä lukee ilo. No mä en oo sit varma tästä brändistä. Mut joo, anyway. Tässä tää mun tämänpäiväinen asu. Ja niin, mä en oo varma, että minkä takia mä laitan, mutta ootapa hetki. Okei, mä päätin laittaa tän mun mustan villakangastakin tällä kertaa, koska mä oon vaihtanut mun talvilaukkuun. Mä vaihdan mun talvilaukkuun niin kuin heti 1. marraskuuta, koska nyt on virallisesti jouluaika. Ja mulla se on tää. Tää on tosi talviaikainen. Meillä on tämmönen ruutu. Flanelli, tämmönen printti. Ja tuo Victoria's Secretin. Mä en tiedä näkyykö toi. Onko kauhean hyvin. No siinä näkyy V. Mut joo. Tämmönen. Ja mä vähän tyhmä tuo vaan semmoinen, tässä ei oo mitään taskuja. Sitten mä laitoin heijastimen
lumihiutale heijastimen, mikä on tärkeä, koska alkaa olla tosi pimeätä, että autoilijat... Hei, mulla otetaan väärään. No nyt tää mun käsi peittää tän. Toi pitää valittaa. No anyway, mä alan tästä lähtee ja nähdään joku toinen päivä. Okei, toivottavasti tykkäsit näistä mun asuista tai vaan tästä videosta. Ja tosiaan mulla oli asui vähän laidasta laitaan. Ja niin, yksi hauska juttu vielä tapahtui tänään. Siis mä sain jonkun mun naapurin, tiiäksä. No, mä sain Hesarin ja mä sain Keskisuomalaisen. Ja siis on oikeesti niinku, no siis mä muistan kun niinku meillä pienen meidän niinku perheellä oli niinku justiinsa niinku pöytä täynnä justiinsa Hesareita. Mut ja mä nyt ihmettelen, että niinku, koska mä en tiedä kenen naapurin tää on. Ja sit niinku, mä en tiedä miten mä saisin sen silleen, että niinku jätäks mä sen vaan johonkin, tiiäksä, en mä tiedä, lähelle jotain ilmoitustaulu, että tässä jonkun Hesari ja Keskisuomalainen, mistä vaan niinku kuka tahansa voi ottaa sen, niin se on vähän. Mut joo, tässä sain tietää, että Panda lopettaa liköörikonvehtien valmistamisen. Että joo, en kyllä tuu missaamaan niitä, mutta niitä saa vielä tehtaan myymälässä täällä Jyväskylässä Vaajakoskella. Että jos vielä haluatte, niin täällä ehkä on. Tässäkin haastatellaan yhtä. Se sanoi, että että joskus mummo söi niitä. Mutta joo, se on ehkä vähän mennyt juttu. Ja siis, no niin, en mä tiedä. No niin, tässä on vaan, että elokuvateattereihin tulee uusi Syke-elokuva. Mun mielestä niitä on jo pari. Mitä se on tulossa. Ja niin, sain nämä tänään. Ja tänään on torstai 6. marraskuuta. Mut joo. Ei mun muut sen kiinnostavampaa jaettavaa. Mut joo, nähdään jossain toisessa videossa. Ja kiitos kun katsoit.